podcastiin aiheena rakennuttaminen ja suunnittelun ohjaus teollisessa puurakentamisessa. Minulla on täällä tänään vieraana Pulkkisen Jukka Versowoodilta ja mun nimi oli tosiaan Salosen Henri. Keskustelupodcasti kestää 3 varttia maks tunti. Tässä tätä tallennellaan ja jaetaan sitten taas kurssilla opiskelijoille kuultavaksi. Seuraavilla slaideilla on muutamia aiheehdotuksia ja myös sitten vapaata keskustelua varmasti Jukan kanssa tässä tulee, että lähdetään tästä pikkuhiljaa eteenpäin. Ja annankin tästä heti puheenvuoron sitten ensimmäisenä Jukalle, jos Jukka hieman kertoo omasta historiastaan puurakentamisen parissa. Ei muuta kuin tervetuloa podcastiin, Jukka. No niin, kiitoksia vaan. Ja tosiaan Pulkkisen Jukka Versowoodilta, ja jos mä itsestäni tässä lyhyesti jotain kerron, niin puurakentamisen kanssa touhunnut vuodesta 2004. Talotehtaalla aloitin oman rakentamisuran ja suunnitteluuran, että 2005 vuodesta asti rakennesuunnittelua tosiaan tehnyt ja muuten sitten ollut monenlaisissa yrityksissä ja tuli vastaan tuossa sitten talotehtaan aikoina myös CLT-tuotteena ja puukerrostalot ja nyt viimeisimpänä sitten Versowoodilla vuodesta 2023 niin liimapuurakenteiden kanssa touhunnut. Koulutustausta mulla on koneinsinöörin tutkinto 2003 vuodelta ja 2010 rakennusinsinööriksi ja 2021 sitten ylempi AMK rakennustekniikasta. Ja jotain pätevyyksiäkin nyt tässä viime aikoina joutunut hakemaan, että betoni- ja teräs vaativa luokka ja puurakenteet on VV-luokassa, niin sellainen historia ehkä tuosta rakennuttamisesta, niin aika läheltä, vaikka itse olen rakennuttanut koskaan mitään, niin seurannut toki näitä hankkeita ja ollut tosiaan monenlaista kerrostaloista, teollisuusrakennuksia, julkisia rakennuksia ja runkomateriaaleista myös monesta kokemusta puun lisäksi, että betoni ja teräskin kohtuullisen tuttua. No niin, hyvä. Kiitos Jukka. Nyt tiedetään, että on luvassa tämmöinen hyvin pätevöityneen ja kokeneen rakennesuunnittelijan niin kuin näkemys näihin tämän kurssin aihealueisiin. Ja tosi hyvä, että sulla on myös sitä teollista puolenmittituotantoa aika paljon siellä taustalla. Ja meilläkin saattaa joku yhteinen hanke muuta olla 10 vuoden takaa historiasta, kun toi puuviikki muistaakseni, mutta ei mennä siihen nyt, se on historiaa. Niin. Mielenkiintoilla ootamme, mitä olet mieltä näistä aihealueista. Ja siitä oikeastaan aasinsiltana otetaan ensimmäisenä sateenkaariaiheena rakennuttamisprosessi. Ja nyt varmaan tässä kohtaa niin voidaan hyvin ajatella, että otetaan lähtökohdaksi tuo liimapuu, runko, liimapuu, toimitus, maailma. Niin miten sä itse tuumaat, että missä vaiheessa olisi hyvä ottaa se liimapuurunko toimia, tässä kohtaa puututaan toimia, niin mukaan rakennushankkeeseen? No kyllä mä sanoisin, että hyvin alkuvaiheessa olisi hyvä konsultoida jotain alan ammattilaista niin sanotusti, eli kenellä olisi liimapuurakenteista rungosta niin kuin, näkemystä ja osaamista, kokemusta, jotta se lähtisi sitten ensinnäkin runkovalinta tapahtuu hyvin siellä hankevaiheen alussa, että mistä materiaalista ylipäätään tehdään ja edelleen törmätään paljon siihen, että ei tunneta puumateriaalia, ei tunneta liimapuuta ja torpataan jo alkuvaiheessa sitten se liimapuurunko sen takia, että ajatellaan vaikkapa, että ei pysty yli 20 metriä tekemään jänneväliä liimapuupalkilla, että valitaan betoni tai teräs tai jotain ihan siis tämmöisiä perustavaa laatua olevia vääriä tietoja tai väärinkäsityksiä jotain, että siinä mielessä se olisi hyvä, että niin kuin liimapuurunko toimittaja tai että vaikka se ei olisikaan se lopullinen toimittaja, mutta olisi joku asiantuntija, kuka oikeasti tietää sitten liimapuusta, niin se pystyisi niin kuin kertoa ja ohjaamaan sitä asiaa eteenpäin sitten myös sitten liimapuurungon osalta edullisesti ja tokihan niin kuin ykkösvaihtoehtohan se nykyään tietenkin on se liimapuurunkovaihtoehtoina meidän näkövinkkelistä, mutta joka tapauksessa niin se edesauttaa sitä, että siinä ei myöhemmin tule niin kuin suuntautua toiseen jotain yllätyksiä sitten, että ja mittamaailmat ja
kehävälit ja kaikki niin kuin tulisi määritettyä sitten järkevästi. Samat asiat koskee osittain kaikkia runkomateriaaleja sitten niissä perusratkaisuissa ja jänneväleissä, että mikä on järkevää, että Joo. hyvin alkuvaiheessa kannattaisi konsultoida, kyllä, mutta valitettava tosiasia on, että hyvin vähän meitä konsultoidaan tai varmaan muitakaan tämän alan toimijoita, että se on ihan tuurissaan sitten, että ollaanko mukana siinä vaiheessa ja eikä tarviikaan tietenkään, jos on niin kuin osaava kokenut pääsuunnittelija hankkeella, niin sehän tietää jo sitten valmiiksi, mutta niitä ei ihan hirveän paljon ainakaan ole tullut vastaan, että joitain on. Okei, joo. Joitain on. Hyvä huomio. Näetkö sä jotain eroa siinä, että täytyisi se limapuutoimittaja olla nimenomaan valittuna tietyssä kohtaa, vai riittääkö se, että kun puhutaan limapuutoimittajista, niin se voi olla sitten kuka vaan niin kuin NS teidän kilpailijoista, että sille ei niin kuin ole merkitystä, että se pitää tehdä se valinta jossain kohtaa, vai niin kuin tämän toimijoiden kesken ajattelin sitä eroa? No en näkisi, että se olisi ainakaan kriittinen asia. Tokihan se edesauttaa, että on jo niin kuin se toimittajakin jo valittu siinä alkuvaiheessa sitten, mutta se ei ole niin kriittinen asia kuin se, että ei ole ollenkaan ketään limapuusta tietävää mukana siinä hankesuunnitteluvaiheessa, että se johtaa niin kuin enemmän yleensä siihen, että sitten todetaan sitten jossain kohtaa sitten, kun se joko valitaan se liimapuurunko, että no ei tämä nyt ihan taisi soveltua, tai sitten toistepäin, että sitten se torpataan jo se liimapuuvaihtoehto siinä alkuvaiheessa sen takia, kun luullaan, ettei se sovellu ja käytännössä soveltus tosi hyvinkin. Joo, ja varmaan nyt ei ole puhuttu vielä mitään kustannuksista, varmaan myöhemmin puhutaan myöskin niistä, mutta että sä et näe, että siinä on mitään semmoista kriittistä, mikä täytyisi tässä kohtaa selvittää niin kuin niihin harmaisiin materiaaleihin verrattuna, että liimapuu on kuitenkin, miten mä tämän niin kuin muotoilisin, sanotaan vähintään kilpailukykyinen ja useimmissa kohteissa jopa sitten kokonaistaloudellisinkin ratkaisu sitten rungon kannalta. Kyllä. Joo, en näkisi siinä. Siis liimapuuhan on liimapuuta, valmistaa sen sitten kuka tahansa. Että enemmän siinä on kysymys justiin vaan siitä niin kuin kokonaisuudesta kautta siitä, että on ymmärrys mikä on tehokas vaikka kehäväli. Juuri näin. Liimapuulle ja jänneväli ja niin edelleen, että kannattaako tehdä välipilari, jos se on mahdollista, vai mennäänkö 30 metrin mahapalkeilla vaikka. Että. Aivan. Siitä ehkä jos toiseltaan tuo seuraava pointti, että mitäs lippuja sulla nousee mieleen siinä kohtaa, jos teillä vaikka tulee tämmöinen tarjouspyyntö hallista ja siellä on kantavana runkona sitten teräsbetonirunko tai sitten teräsrunko, kumpi tahansa, niin jos vaikka on se betoni ja sitten kysyjä haluaa, että tähän pitäisi nyt sitten limapuurunko suunnitella, niin miten sä sitten ensimmäisenä katsot, että mikä on se yleisin seikka, johon se asia sitten niin kuin kaatuu heittomerkissä, ettei onnistukaan jostakin syystä. Tuleeko sulla mieleen tuohon jotakin keissejä tai ajatuksia? No joo, kyllä siinä tietysti on esimerkkinä vaikka betoniin nähden, niin pilarikokojen puolesta yleensä se ei niin kuin ole kriittinen asia, ne on niin kuin koko luokaltaan samalla suunnalla molemmissa. Vähän riippuu toki vielä sitten, että kuinka korkea rakennus on, mutta kattorakenteen paksuus monesti on niin kuin vahvempi sitten niin kuin puurakenteisessa kuin betonirakenteisessa. Että se betonilla päästään hoikempaan niin kuin kattoprimääripalkkiin, että siinä ei ole niin kuin hirveästi mahdollista, tai niin kuin ei me niihin samoihin päästä mitenkään. Mutta sitten se, mikä meidän niin kuin puun etuna taas sitten monesti on, niin on se hintapuoli sitten, että jos sillä ei ole niin kuin merkitystä, että se kasvaa se kattomateriaali, että pysyy se sama sisäkorkeus ja rakennus vaan vaikka sitten nousee pikkusen korkeammaksi, niin useimmiten se ei niin kuin just sekään ole niin kuin kynnyskysymys, mutta se on sellainen, että jos se niin kuin kesken suunnittelun vaihtuu, niin ne pitää huomioida. Ja sitten toinen asia tietysti tekniikka, mistä ne on niin reititykset ajateltu siinä betonirungossa tai teräsrungossa, niin ihan samat ei välttämättä sovellu sitten liimapuuhalliin, mutta siinäkin niin ratkaisut yleensä löytyy ja paikat niille löytyy ja on tehty sitten jopa niitä reijityksiä sitten tarpeen mukaan, jos on oikein tiukkoja paikkoja, niin nekin onnistuu, mutta vaatii tietysti erillistä suunnittelua aina sitten se reijittäminen. Joo, se on ihan totta, että joskus semmoisia betonihalleja tullut vastaan, että on niin kuin kantavat pitkät seinälinjat ja sitten
siinä niin rakennuksen poikittaissuunnassa menee pitkän jännevälin TT-laatat jonnekin jopa niin kuin 30 metriin saakka, niin siinä kohtaahan, jos se limapuurungossa koitetaan kääntää, niin siellä niin vaihtuu vähän niin kuin se kantava päälinja poikittaa, eli tulisikin sitten massiivilimapuupalkit sinne pilarit alle, niin siinä varmaan justiinsa se tekniikka, verot tulee sitten haasteeksi, että ei pysty enää hallin pituussuunnassa ihan viemään samaa malliin tavaraa, mitä haluaisi. Että en tiedä, Niin. miten se mahtaa näyttäytyä kustannuksissa, että kumpi runko sitten tulee lopulta halvimmaksi tai kalleimmaksi, niin siihen, onko siitä mitään näkemystä tai fiilistä tai tuntumaa? No tuntuma on, että kyllä me kilpailukykyisiä ollaan niin kuin runkomateriaalina, että lähinnä se on just noiden yksityiskohtien miettimistä sitten, että mistä se tekniikka viedään ja niin kuin jännevälien suhteenkaan, niin ei me nyt paljon kovin kaukana olla, että kyllä me yli 30-metrisiä primääripalkkeja on tehty ja onnistuu, että taitaa olla. Useimmiten toki se ei ole välttämättä se tehokkain sitten enää niin kuin liimapuullekaan tehdä se yli 30 metrin, että jos on mahdollista laittaa se välipilari, niin se kuutioiden puolesta kyllä kannattaa, mutta aina ei tietysti ole tilaratkaisujen puolesta mahdollista ja silloin tosiaan pystytään tekemään yksi aukkonenkin sitten vaikka 35-metrinen mahapalkki. Että. Joo, varmaan se 2, 4, 5 metriä on se optimaalinen jänneväli tuommoitteella pääpalkilla ja semmoitteella normaalilla kohjaulla 7-8 metriä, vai mitä sä itse tuumaat? No joo, siinä se menee jo varmasti, että niin kuin sanotaan, että 30 metriä, niin se välipilari kannattaa ja periaatteessa 25 kannattaa, mutta sitten, että niin kuin kuutioiden puolesta usein, mutta tosiaan siinä ei ole niin iso se ero sitten kyllä, että se kasvaa koko ajan sitten se merkitys sitten, mitä pidemmäksi jänneväli menee. Että. Joo, se on hyvä, että otit nuo kuutiotkin tuossa esiin, kun varmaan siellä kuulijoissakin on näitä henkilöitä, jotka enemmän painii harrimaiden materiaalien kanssa, ainakin teräksen kanssa puhutaan aina kilohinnasta ja puulla sitten puhutaan kuutiohinnasta, niin siinä sitten saadaan hankintavaiheessa vähän pohtia, että miten tämä oikein saadaan niin vertailukelpoinen hinta sitten tässä kokonaisuudessa, ja sitten tulee vielä päälle puuhalleissa varsinkin niin tulee yleisesti se puukattoelementti, johon hinnoittelu sitten taas vaatii sen kokonaishankkeen huomioimisen kaikki ne lyhentyneiden työmaa-aikoineen. Että siinä on pientä äheltämistä, jos meinaa saada niin vertailukelpoisia laskelmia kustannuksista tehtyä rakentaja itse. Kyllä. Joo, hyvä. Otetaan seuraavaksi aiheena toteutusmuodoista vähän keskustelua teidän ja sun näkökulmasta, niin tuleeko sulla mieleen joku yleisin toteutusmuoto, mikä nyt on ollut teiltä tilatuissa hankkeissa, tai miten te suhtaudutte näihin toteutusmuotoihin lähinnä rakennushankkeen kannalta? Joo, no hankkeiden toteutusmuoto on sellainen asia, mikä ei niin kuin meillä tule varsinaisesti vastaan, eli se ei niin kuin vaikuta meidän tekemiseen, eli lähinnä se meidän oma osuus niin kuin tuon liimapuurungon osalta, niin useimmiten on tuoteosakauppa, eli me suunnitellaan ja valmistetaan se runko, toimitetaan työmaalle, ja jolloin se rungon suunnitteluvastuu on meillä kokonaisuudessaan, ja mutta se, että onko se sitten hankkeen toteutusmuoto KVR tai joku muu, ja onko se meidän asiakas sitten se KVR-urakoitsija tai joku rakennuttaja tai kuka tahansa, niin sillä ei ole meille päin niin kuin sinällään meidän toimintaan nähden mitään merkitystä. Että enempi meillä on niin kuin oleellista kahdenlaisia tavallaan runkotoimituksia me tehdään, että joko ne on tuoteosakauppaa, jolloin meillä on suunnittelu ja se valmistaminen sen rungon osalta, tai sitten meillä on tuotetoimitus, jolloin meillä ei ole mitään suunnitteluvastuuta, vaan me toimitetaan tilaajan suunnitelmien mukaisia osia ja valmistetaan. Siinä on se ero tavallaan, että ja jos noista jotain, niin hallit on tuoteosakauppoja pääsääntöisesti. Joitain poikkeuksia mahtuu toki sekaan ja taas sitten vaikka koulut ja uimahallit tai julkiset rakennukset tai monimuotoisemmat kokonaisuudet, niin ne on sitten tuotekauppoja, eli tilaajalta tarvitaan silloin valmiit suunnitelmat meille, että me ei niin hanakasti lähdetä niin kuin kohdekohtaista suunnittelua tekemään. Toki poikkeuksia on siihenkin, mutta niin kuin pääpaino meillä on siinä tuoteosatoimituksessa ja tietysti nuo hallit on siinä meillä se pääasiallinen
toiminta tai volyymi, mistä tulee. Joo, ja olette sillain niin kuin kanssa aika perinteinen puutuote toimia Suomessa, että ei ole sellaista minkäänlaista intressiä lähteä mihinkään päivärakotsia vastuuseen, varsinkaan työmaalle, että ne on sitä rakennusliikkeiden hommaa. Että ehkä tuolla kerrostalopuolella on ollut vähän sellaista keskustelua puutuotetoimijoiden kanssa ja kesken siinä, että siellä, että se kerrostalomaailma lähtisi niin kuin laajenemaan, niin se vaatisi semmoista suurempaa panostusta siltä itse puutuoteosa toimijalta siihen rakentamiseen, mutta liimapuulla se aika on mennyt jo kymmeniä vuosia ohitte, että tuote on niin tuttu ja sitä on sillä helppo käyttää ja helppo tilata, ja kun vaan tunnistaa tämän rajapinta-asian, minkä otetkin esiin, että suunnittelunkin saa teidän kautta, niin se on ihan hyvä huomio, että ei tarvitse olla valmiita kuvia. Kyllä. Ja oliko myöskin niin, että teette myös tarjousvaiheen suunnittelua sitten tarvittaessa asiakkaalle? Joo, kyllä ja tietenkin konsultoidaan siinä tarjousvaiheessa tai hankesuunnitteluvaiheessa mielellään, että mutta toki niin justiin tarjouslaskentaa ja tarjoussuunnitteluahan tehdään niin kuin jatkuvasti, että tilaajalla voi olla ruutupaperille piirretty äärimitat ja sisäkorkeus kerrottu ja siitä sitten hinta. Joo, juuri näin. Ja kyllähän tuo markkinakin vähän näyttää siinä, että mistä kannattaa rakentaa. Oliko Risto Bono sanoi muutama 10 vuotta sitten, että Suomessa ei rakenneta puusta eikä teräksestä eikä betonista, vaan rahasta. Ja kun menee puuiloihin ja stockmanneihin tuonne maakuntiin pyöriin, niin kyllä siellä vaan hyvin usein se limapuurunko on nykypäivänä. Taitaa suuri osa olla tällä hetkellä, mitä uudistuotantoakin tehdään, niin tehdään limapuurunkosina. Eikö se ole näin? Kyllä, joo, näin se on. Ja semmoinen vielä tuli mieleen, kun vähän vielä vertaillaan tuonne kerrostalopuolielementtimaailmaan, niin tuleeko mieleen yhtään hanketta, missä olisitte ollut allianssissa osapuolena, yhtenä osapuolena istumassa allianssikokouksissa? Ei ole tullut vastaan kyllä se allianssitoteutusmuoto meille, tai minulle ainakaan, että ei ole siitä. Ja en tiedä kyllä, että olisi tullut niin kuin muillekaan, mutta Joo, sekin kertoo siitä, että ei ole tarvetta, että tuttu ihmisille, että varmaan niin kuin nallevuristikkoiden ja suurelementtien jälkeen seuraavaksi vakioitunein tuote tällä hetkellä Suomessa taitaa tosiaan olla. Okei, otetaan seuraavaksi suunnittelun ohjaukseen muutamia tärkeitä pointteja, mitä voisi tulla mieleen, että jos vaikka limapuurungon suunnittelun ohjausta varmaan säkin jonkun verran olet vähintäänkin tehnyt tai teetkin, niin minkälaisia tärkeitä lähtötietoja sulla tulee heti mieleen sen limapuurungon kannalta? Mitä tulisi olla tiedossa ennen kuin lähdetään tekemään rungon suunnittelua? Joo, eli jos lähdetään liikkeelle lähtötiedoista, että mitä ja milloin, niin tarjousvaiheessahan on niin kuin saadaan monesti osa jo lähtötiedoista. Mm-hmm. Välillä saadaan paremmatkin lähtötiedot, pystytään tekemään tarkemmin laskeen tarjous, tai sitten saa vähemmän ja lasketaan niillä tiedoilla, mitä on tarjousmäärät ja mitoitukset tehdään. Se on niin kuin se ensimmäinen vaihe, mutta sitten toki, että tehdään tarjous, niin sitten tulee tilaus, niin sitten siinä tilausvaiheessa viimeistään sitten tarvitaan, niin on kriittisempää saada niin kuin vähän reilummin niitä lähtötietoja, jotta se suunnittelu lähtee niin kuin oikeaan suuntaan ja oikeilla tiedoilla. Ja tyypillisesti tärkeimmät lähtötiedothan on niin kuin arkkitehdin suunnitelmat ja sitten rakennesuunnitelmista, niin ainakin rakenteiden nolla-asiakirja, jossa on sitten kerrottu paloluokat, maastoluokat, seuraamusluokat, jos on aurinkopaneelivarauksien niiden kuormia. Ja kattorakenteesta toki sitten me yleensä sen osalta niiden katon sekundäärien jatkuvuuden osalta, niin sitä tietoa välttämättä ei ole. Toki se olisi hyvä, mutta me aika usein pystytään niin kuin arvaamaan se jo sitten siinä suunnitteluvaiheen alussa, että mitenhän tämä katto elementoi ja mikä on se jatkuvuuskerroin. Joo. Ja tuo tietohan sinällään, vaikka se katon sekundäärien jatkuvuuskerroin on kuitenkin oleellinen suunnitteluparametri, niin meidän on määriteltävä se jo siinä tarjousvaiheessa, mutta silloin se vielä enemmän toki on sitten arvaus, mutta sehän on siinä meille selkeä sitten tilaajalle tai asiakkaalle, kuka sen tarjouksen saa, niin meillä on siinä kyllä näkyy, että mitä kuormia me on käytetty ja mikä on vaikka katon jatkuvuuskerroin ja näin, että
Jos me saataisiin se rakenteiden olla-asiakirja tarjousvaiheessa, niin se olisi selkeämpää huomattavasti, mutta se on niin kuin, jos tarjouksia tulee 10, niin se on yhdessä mukana. Aivan. Tai tarjouspyyntöjä siis, että arkkikuvat saattaa olla tarjouspyynnössä ja ehkä useimmiten onkin, mutta sitten ne muut tiedot on enemmän ja vähemmän sitten sitä, että me koitetaan sitä arkkitehin kuvaa katsoa ja päätellä sitten ne loput tiedot. Ja toki, että tarjous perustuu niihin meidän sitten määrittelemiin lähtötietoihin. Jos niitä ei ole ollut, niin ne on meidän itse määrittelemiä kuormatietoja ja muita, että tehdään Juuri sitten näin. tarkentuu, kun me saadaan sitä enemmän sitten tietoa asiakkaan suunnittelijoilta, että niin kuin päärakennesuunnittelija sinällään aika tärkeässä roolissa siinä mielessä on meille päin, mutta liimapurunkosuunnittelu nähden, mutta valitettavan huonosti se informaatio monesti valuu meille päin sieltä sitten, ei olla silleen aina niin kauhean aktiivisesti, tai ei saada edes yhteystietoja välttämättä tai muita tietoja, että tilaajia on, ja näitä, ketkä näitä runkoja tilaa, niin monenlaisia, että tavallaan osa on niin kuin valveutuneempi ja tietoisempi siitä, että mitä kaikkea tarvitaan ja näin, mutta kyllä me sitten kysellään tietenkin, että ne niin, oleellisimmat asiat, tai sitten tehdään alustavat runkokuvat ja lähetetään tilaajalle, se lähettää ne rakennesuunnittelijalle ja se sitten tarkastaa, että ollaanko me arvattu oikein kuormat ja muut. Joo, juuri näin. Hyvä, kun sen kunnolla nimenomaan dokumentoi, mitä on tehnyt, ei ole mitään epäselvyyttä sitten myöhemmissä neuvotteluvaiheessa, että millä perusteella hinta on määräytynyt. Kyllä, just näin, että se on niin kuin siinä mielessä ei se meidän hommaa pysäytä. On vaan enemmän tai vähemmän, varsinkin tarjousvaiheessa sitä semmoista sovellettavaa tai määriteltävää itse. Joo. Että oikeastaan noista lähtötiedoista, niin toki sitten hyvä olisi tietää, jos on jotain spesiaalia, on joku nosturi tai on jo tiedossa, että tonne tarvitaan reikä tai lovi palkkeihin. Ja no joo, oikeastaan siinä ne tulikin sitten. Muut asiat näistä nyt sitten onkin siellä rakenteiden olla-asiakirjassa, että kuormatiedot ja muut. Mites tuommoinen yksi spesifimpi asia, mikä sanotaan, että tuo Kehä kolmosen sisäpuolella tästä aina jonkun verran keskustellaan riippuen hankkeen koosta, että kuinka nyt vaikka jatkuvaa sortumaa sitten hoidetaan. Otatte sitten siihen niin kuin kantaa missään kohtaa sitä teidän omaa suunnittelua, tai miten te käytte sitä keskustelua, jos on niin kuin pikkusen tiedossa, että tämä voi tulla keskustelu jossain kohtaa? No sehän on tietysti peruslähtökohta, että se jatkuva sortuma pitää estää, mutta liimapurungossa tietysti on yleensä yksinkertaista, ja että lähinnähän se tilanne tulee niin kuin kattoelementteissä vastaan sitten, että jos sieltä yksi liimapuukehä kaadetaan poikkeen, niin pysyykö se katto vielä ylällä, eli se tarvii siinä kattoelementtisuunnittelussakin huomioida sitten niiden elementtien mitoituksessa, että se kestää ylällä se katto, vaikka sieltä yhden tuen poistaa. Että kyllä. On toki onnettomuustilanteen kuormilla, että sehän on niin kuin kevyempi siinä mielessä tietysti se kuormitustilanne, mutta joka tapauksessa niin se on huomioitava asia. Joo, se on ihan totta, ja se vähän tuntuu, että senkin tulkinnat aina pikkusen vaihtelee sitä rakennusvalvonnasta ja kolmannen osapuolen tarkastajassa ja myöskin päärakennusuunnittelijasta riippuen, niin täytyy aina vähän tunnistaa, että mihinkä suuntaan on sitten menossa ja mitä vaikutuksia voi olla. Kyllä. Oikeastaan tuohon liittyen, niin näetkö sinä mitään eroa siinä, että jos vaikka nyt kesken sanotaan hankkeen taas heittomerkeissä, niin vaihtuukin vaikka siellä on ollut kantava poimulevy siellä liimapuupalkkien päälle ja sitten siellä käy sitten puukattoelementtitoimija saunuttamassa hankintaorganisaatio ja tuleekin viesti maanantaina, että muutetaankin tämä puukattoelementiksi tämä katto, niin mitä sä tuumaat liimapurungon suunnittelijana, että aiheutuuko jotakin turbulenssia tai minkälaisia pointteja täytyisi alkaa selvittelemään? No joo, kyllä siinä muutoksia tulee niin kuin runkoon. Voi tulla jopa primääri palkkeihinkin muutoksia niin kuin dimensioihin, että lähinnähän noilla niin kuin vaikka jollain kantavalla poimulevyllä tai peltikattoelementeillä, niin ne eroaa niin kuin tästä puukattoelementistä. Ensinnäkin siinä, että ne tuollaiset niin kuin peltikattorakenteet, niin ne vaatii aina sekundäärit siitä liimapuurungosta. Aivan. Jolloin se niin kuin sekundäärien jatkuvuuskertoimena sitten taas niin kuin primääripalkkien osalta käytetään ykköstä, eli ne ei ole jatkuvia ne sekundäärit siellä
kun ne katkeilee sinne palkkien väleihin. Useimmiten toki voi ne mennä jossain tapauksessa myös ehjänä yli, ja jolloin sitten koskee samat säännöt kuin kattoelementeissäkin sekundäärien osalta. Mutta useimmiten ne on siellä niin kuin palkkien väleissä, ettei se kasva se rakenne ihan mahdottoman korkeaksi sen kato-osalta. Niin jos siinä tulee ne puukattoelementit, niin tosiaan ne riippuen siitä, että onko 2 tai 3 aukkosia tai 4 aukkosia kattoelementtiä, niin se jatkuvuuskerroihin alkaa vaikuttaa sitten oleellisesti. 2-aukkosellahan se on se tavallaan merkittävin tilanne, eli 1,25 kerrotaan kaikki kuormat, niin siitä voi päätellä, että se on aika iso kuormalisäys, jolloin ne todennäköistä on, että tai noihin primääripalkkeihin tulee sitten dimensiomuutoksia, mahdollisesti jopa pilareihin, riippuen rakennuksen korkeudesta sitten myöskin. Aivan. Mutta niitä jonkun verran menee noita niin kuin peltikattoja. Harvemmin menee näitä kantavia poimulevyjä. Se on jotenkin jäämässä aika vähiin, että se on puukattoelementti käytännössä melkein aina, tai sitten jossain kohteessa sitten nämä peltikattoelementit. Joo, just pitikin kysyä seuraavaksi, että minkälainen se suhde suurin piirtein on, mutta kun annoinkin siihen vastauksen jo, että tosi vähän menee kantavaa poimulevyä, olisiko sitten joku 50%, onko sekin liikaa kohteista, mikä sieltä liikahtaa, että olisi. No sanotaan, että viimeisen 2 vuoden aikana niin mulla ei ainakaan ollut yhtään kohdetta, mihin se olisi mennyt, että se on todella niin kuin harvinainen, että mä oletan, että se perustuu siihen, vaikka se pelti ei varmaan ole kallis tuote siihen kattoon, mutta siinä on niin paljon työmaalla tehtävää, se on niin kauan auki se runko, että sen saa umpeen, siellä on kaikki villat vesisateessa ja kaikki mahdolliset siinä sen aikaa, kun ne sitä villottaa ja tekee, että vaikutelma ja päätelmäkin, että ihan tavallaan hyväkin, että se jää pois, koska siinä on niin kuin enemmän riskejä kuin, että tehdään joko peltikattoelementeillä tai puukattoelementeillä, jossa on kate käytännössä valmiina, kun se laitetaan se elementti paikalle. Ei kastella villoja ja niin edelleen, ja työmaa-aika lyhenee huomattavasti ja niin edelleen. Joo, ehkä myös näkyy tämä meidän raksakulttuuri siinä kohtaa, että nämä niin hallit, mitä nyt tehdään, tämmöisiä keskikokoisia ilmapuuhalleja, niin siellä on se puukattoelementti päällä, ja niiden rakentajat on tämmöisiä, osa ehkä pieniä, osa keskisuuria rakennusliikkeitä, jotka tekee niin projektin johto-urakalla, että siellä ei ole omia raksamiehiä oikeastaan ollenkaan, että vastaava työjohtaja on hyvä, kun löytyy, ja sitten kaikki muut tilataan sitten aliurakoitsijoilta, niin se on aika hankala yhtälö sitten ylläpitää semmoista peltikato-lämmöristä rakennustyötä siellä, varsinkaan talviaikaan, niin on haastavaa, ja he kokee ilmeisesti sen suurena etuna, että saa hallin rungon nopeasti pystyyn ja vesikaton päälle. Kyllähän se niin kuin yleisesti rakentamisessa niin mielellään pidetään kuivana rakenteet ja lyhennetään sitä työmaa-aikaa, esivalmistetaan tuotteita mahdollisimman pitkälle tehtaissa ja tuodaan vaan niitä esivalmistettuja elementtejä työmaalle. Kyllä, seinänä taitaa olla se pelti sitten yleisin ylivoimaisesti noissa puuhallikohteissa, että siellä ei taida oikein sellaista puuverrokkia olla kustannustehokasta, että pystyisi edes kilpailemaan sen kanssa. No kyllä se näin on jo, että ne on hyvin vähän jotain muuta, että kyllä se pelti on niin seinissä. Mitäs sitten heittäisit toimitusaikaa tilauksesta limapuurungolle, että missä kohtaa limapuut pamahtaa työmaalle, kun saadaan nimi paperiin? No sanoisin, että normaali tuoteosakaupassa niin noin 8 viikkoa, vähän plus miinus jotain sitten tuotantotilanteesta ja niin edelleen riippuen, mutta siinä semmoinen karkea on se, että ja välivaiheesta niin toki niin kuin ennen sitä niin kuin tilausta on se tarjousvaihe, missä tehdään se alustava hinta määritellään ja alustavasti rakenteet mitoitetaan, mutta sitten kun tilaus on, niin sitten tehdään ensin niin kuin alustavat runkokuvat, jotka lähetetään asiakkaalle, että onko tämä nyt niin kuin oli ajatus tavallaan, että kehävälit, runkokorkeudet, muut on niin kuin ruvetaan lyömään lukkoon sitten, että ja niin kuin tilaaja ja arkkitehti näkee sitten, että okei, ton kokoisia sinne tulee nyt noita pilareita vaikkapa ja niin edelleen, että sitä ennenhän niin kuin, ei vielä tietoa ole tilaajalla eikä arkkitehdillä niin kuin dimensioista, mutta siinä ne määrittyy sitten, me tehdään ne ensimmäiset versiot siitä rungosta ja
sitten kun se on niin kuin käyty läpi ne runkokuvat ja tarkennettu myös sitten esimerkiksi ne se kattoelementtien jatkuvuuskerroin ja tällaiset yksityiskohdat ja kattoelementtien tukipintavaatimukset, niin sitten me niistä tehdään sitten ne niin kuin toteutusversiot siitä rungosta ja rakenteista ja tehdään myös valmistuskuvat sen jälkeen sitten tietysti osista. Ja toinen oleellinen tietysti tuohon toimitusaikaan niin kuin paljon vaikuttava asia on teräsosat, eli onko perustusliitos meidän vakiotyyppisillä kengillä vai jollain erikoisemmilla tai kohdekohtaisilla jollain ihan spesiaaleilla ratkaisuilla, niin teräsosien hankinta-aika tietysti vaikuttaa sitten tähän ja kenenkä hankintavastuulla ne sitten onkaan, mutta tietysti jos on tuoteosakauppa, niin meidän suunnitteluvastuulla on se perustusliitokseen se teräsosa ja silloinhan me käytetään meidän vakioratkaisuja niissä, ja se on niin kuin sitten hankinta-aikaakin ajatellen se yksinkertaisia ja nopein versio, mutta joskus tulee vastaan sitten niitä erikoisempia kohteita ja varsinkin sitten tämmöisissä kouluissa ja uimahalleissa, missä ne on aina ihan spesiaalia kohdekohtaisia detaljikkoja hyvin pitkälti monesti, niin sitten sillä voi olla merkitystä myös sitten sillä, että voi olla paljon teräskiloja ja paljon vähän pitemmät toimitusajat sitten niillä osilla, että ne saadaan tehtaalle ja saadaan niin kuin valmistettua sitten kaikki. Niin. Juuri näin, kyllä. Ja itse asiassa semmoinen tuohon aikaisempaa piti vielä tarkentaa, että teiltähän ei siis asennusta teiltä ei saanut, vaan se sittenhan tilaaja hankkii sen jostakin muualta, eikö näin? Joo, juuri näin. Joo. Asennusta me ei tarjota. Joo, just näin. Ja tuon suunnittelun ohjaukseen liittyen, onko sellaisia hankkeita, missä teidän tilaajat siis erityisesti vaatii, että täytyy tehdä se teidän rakennesuunnittelu mallintain? En osaa tuohon kovin tarkkaan. Siis varmaan niin kuin suuri osahan on tyytyväisiä, jos se mallinnetaan, ja ne on jopa osa asiakkaista ollut yllättäneitä, että te teettekin 3D näitä, mutta aikaisemmin ilmeisesti ei ole tehty, mutta ainakin siitä lähtien, kun minä olen Versowoodilla ollut, niin kaikki kohteethan me mallinnetaan käytännössä, ja saadaan se hyödyttää meitä niin kuin tuotannon suunnittelussa ja joka paikassa, että meillä on se 3D-malli, että meillä ei sinällään ole kahta versioa siinä mielessä, että mallinnetaanko vai ei, että kyllä me aina mallinnetaan. Se on hyvä ehkä kuulijoidenkin tietää, että semmoinen optio, mitä välttämättä kaikki ei tosiaan tiedä, mutta nyt se tuli esiin, että se mallin hyödyntäminen siinä hankkeen ja tarjousvaiheesta lähtien niin on ihan mahdollista, ja totta kai loppukumminkin saakka on mahdollista viedä se teidänkin tietomalli, mutta en tiedä kuinka sitten usein rakennesuunnittelijat sitten itse vielä uudestaan mallintaa sen kohteen, mikä on ihan niin kuin hölmöä, että tuleeko se sitten jostakin tiedosto- ja yhteensopivuushaasteesta vai mistä, mutta toi on tärkeä huomio kyllä, että teette kaikki mallintain. Kyllä joo, ja kyllä nykyään niin kuin hyvin paljon niin kuin halutaankin se meidänkin malli sit sinne yhdistelmämalliin mukaan, ja ainakin useimmiten oletan, että ei rakennesuunnittelijat muuta kuin ne joutuu ehkä urakkalaskentaa varten tekemään jotkut alustavat hahmotelmat rungosta, mutta niin kuin muuten sitten niin ei ne jäljenne tai ei niitä ole tarvettakaan sitten sitä liimapuurunkoa enää uudelleen mallintaa. Että. Toivotaan näin, todellakin. Joo, otetaan nyt seuraavaksi on jo vähän rahastakin liippastu, niin tämmöisiä kustannusvaikutuksia, suurimpia kustannusvaikutuksia siihen liittyviä tekijöitä. Mistä tuommoitteen liimapuurunkotoimituksen kustannukset koostuu? Sitten jos vähän semmoista piirakkamalliajatusta voi vielä herkistellä siinä, että paljonko menee itse puuhun ja paljonko menee suunnitteluun ja paljonko menee siihen valmistukseen, niin miten sä tuosta arvioisit? No joo. Ihan mielenkiintoinen kysymys. No ainakin se, että mistä ne nyt koostuu ne kustannukset, niin toki suunnittelu vie jotain kustannuksia, sitten materiaalikustannukset on osa hintaa ja sitten tuotantokustannukset ja rahtikustannukset, ja itse näkisin, no tosi vaikea kyllä niin kuin ihan tarkalleen tätä piirakoida tästä näin, mutta ainakin näkisin, että suunnittelu ja rahti, niin ne on ainakin aika pieni osa sitä piirakkaa, että sanoisin, että suunnittelu vaikka olisi 5 pinnaa
jotain sellaista ja rahti varmaan siellä samassa luokassa. Vähän toki Suomessakin on jotkut kohteet lähempänä ja jotkut kauempana, että on se toki merkitystä, onko se Ivalossa vai Lahdessa se kohde sitten Vierumäeltä katsottuna, mutta rahti todennäköisesti jotain 5 ja 10 pinnan välillä, että sitten materiaali- ja tuotantokustannuksista se loppu jollain osituksella, että tuohon en oikeastaan sen tarkemmin osaakaan sanoa sitten, että jos siitä piirakan piirtää, niin laittaa ne vaikka puoliksi, mutta voi olla aika niin kuin kaukanakin, en osaa kyllä tuohon vastata tarkkaan. No joo, toi on ihan hyvä pointti, kun noista euroistakin puhutaan ja sitten näinä viherpesun aikoina, mä oon tässä muutaman kerran noissa muissa podcasteissa tätä viherpesua mainostanut, en tiedä minkä takia semmoinen fiilis vähän tullut sitä tässä vuosien mittaan, mutta siis sitä vaan piti kommentoida, että mitä enemmän käytetään puuta, niin sen parempi, eikö näin ympäristön kannalta, ollaanko siitä samaa mieltä Jukka sun kanssa? Joo, kyllä. Ja sitten taas, kun tämä kuutiopohjainen hinnoittelu taas, niin kuin totta kai muillakin materiaaleilla, niin sitten näyttäytyy, tuossa sun niin piirakassakin aika suurena osuutena se itse materiaalikustannus, että se on semmoista tasapainottelua sitten ympäristöasioiden ja rahan kanssa, että missä kohtaa tulee se raja sitten vastaan, että se puuta on kiva käyttää, mutta ne eurot kuitenkin sitten ohjaa siellä loppujen lopuksi sitä ympäristöasiaakin niin kauan, kunnes mitään kunnon regulaatio ei ole ympäristöasioille olemassa, niin näin totta kai taitaa sitten mennä. Tuossakin jo vähän puhuttiin tuosta erot betoni- ja teräsrakentamiseen kustannusvaikutusten kannalta ja todettiin siitä, että kun tuolla luonnossa vapaana itse kukin liikkuu ja katselee ympärilleen, missä käy rakennuksissa, niin näkee sen, että missä liimapuuta paljon käytetään ja ne tekijät siellä on sen kaltaisia, että he ei niin kuin lähde tekemään hanketta tappiolla missään nimessä, vaan tekee niin kustannustehokkaasti niitä hankkeita, niin se liimapuu siellä hyvinkin usein sitten esiintyy vartioitettavana rakenteena. Otetaan tuosta vielä viimeinen slaidi, ja täällä on aiheena elinkaari- ja laatuajattelu. Tässä sä tuumaat, että mikä on liimapuurungon elinkaari, että mikä se on ja mikä se on niin kuin oikeasti, jos saat kiinni, mitä mä tuolla niin takaa. Joo. Niin, no elinkaaresta, niin toki suunnittelu käyttöikä on 50 vuotta, mutta sehän ei ole se todellinen elinkaari tai käyttöikä sitten, että näkisin, että niin kuin todellinen käyttöikä elinkaari liimapuurungolla on niin kuin helposti niin kuin 50-100 vuotta. Se on niin kuin lähtökohta. Toki niin kuin kaikki taas niin kuin kunnossapito ja sun muut asiat vaikuttaa, vuotaako katto vai pitääkö se vettä ja niin edelleen. Mutta niin kuin käytännössä niin ne on hyvinkin helposti niin kuin lähellä sitä 100 vuotta jo niin kuin lähtöjään sitten se rungon elinkaari. Ja sitten toinen asia toki, että se on uudelleen käytettävissä, että sen voi purkaa ja kasata jonnekin muualle sitten, että niitäkin joitain kohteita aina tulee vastaan, että jostain tuleekin purettavaksi halli, niin sen pystyy sen rungon purkamaan paloiksi ja kasaamaan johonkin muualle, joko samanlaisena tai pienempänä. Toki siihen liittyen sitten pitää kaikki lujuustarkastelut tehdä, että voihan olla, että 100 vuotta sitten on ollut pikkusen erilaiset kuormitukset, mitä on laskettu niille kantavuudelle esimerkiksi, jolloin ei pystytä samoihin jänneväleihin enää pääsemään, vaikka se kasattaisikin uudelleen jonnekin, että sitä pitää niin kuin pienentää jo senkin takia. Ja toinen tietysti, että jos niin kuin pitää arvioida ne rakenteiden kunto, että jos niissä on paljon jo niin kuin ajan tuomaa halkeilua tai muuta, mikä voi mahdollisesti heikentää, tai on ollut vaikka joku kattovuoto ja on tullut jotain vaurioita, niin nehän kaikki huomioidaan sitten, jos sitä uudelleen käytetään ja suunnitellaan se uudelleen käyttö, mutta on sinällään niin kuin kierrätettävissä se runko sitten kyllä, ja jonkun verran niitä nyt kierrätetäänkin, mutta siihen saisi varmasti olla joku selkeämpi tietysti ohjeistus ja sitten toisekseen niin joku teollinen toimija siinä olisi jollekin bisnestä lähteä niin kuin pelkästään kehittämään tuota asiaa, että meillekin tulee niitä kyselyitä, että otatteko näitä sinne teille halliin takaisin ja
tehostatte ne uudelleen ja rupeatteko tekemään, mutta ei ole meidän business kyllä, tai sitten justiin niin kuin nämä liitokset, vaikka liimaruuviliitokset, että pitääkin lyhentää pilaria ja tehdä uusia liimaruuviliitoksia ja muuta, niin nehän on luvanvaraista se liimaliitokset yleisesti, tai luvanvaraista siinä mielessä, että sitä niin kuin, laadunvarmistuksen alasta, että siellä ulkopuoliset sertifioidat käy kahtoa aina, että se homma on niin kuin suunniteltukin ja toteutuksi varmasti niin kuin laadukasta ja näin, niin se liittyy näihin kanssa tähän uudelleen käyttöön tietysti, että jos tarvii lyhentää ja laittaa uudelleen liimaruuveja tai muita kiinnikkeitä sinne, niin silloin se on tietysti ainoa vaihtoehto kuin, että se toimija, kuka pystyy sen tekemään, niin sillä täytyy olla ne hyväksynnät ja se laadunvarmistus kunnossa, että työmaalla ei voi alkaa liimaruuvia laittaa puuhun ja pistää vähän eri perään, että se ei ole luvallista. Tai sellaisia liimoja ei juurikaan ole ylipäätään, millä olisi sellainen hyväksyntä, että sen voi työmaalla tehdä. Tosi hyvä, että otettu asian esiin, kun ihan samoihin kommentteihin ja kysymyksiin on tuolla konsulttimaailmassa törmätty ja työmaalta kysellään, että hei, että pitäisi tämä kenkä kiinnittää tuolla liimalla tuonne liimapuupilariin kiinni, ja sitten koitetaan selittää, että kun ei se oikein onnistu, ja täällä alkaa se, että miksi ei onnistu, ja onhan näitä tehty aina, ja sitten ei halua kuulla enempää asiasta, että jos aina on tällainen tehty, niin täytyy vaihtaa puheenaihetta siinä kohtaa. Kyllä, tosi hyvä kommentti. Otit myös tuon purettavuuden esiin, mikä on tosi hieno juttu. Piti siitäkin vähän sulta kysyä, mutta sä oikeastaan vastasit niinkin kysymyksiin jo, mutta sen verran ehkä tuommoinen pohdinta siitä, että varsinkin puulla, niin tämä purettavaksi suunnittelu ja purettavuus tuntuu aika tärkeältä asialta. Se on vähän niin kuin hankala myös puolalle puhua siitä, että kun puu on niin kuin mielletään hiilinieluna ja sen ympäristöystävällinen käyttö tai ympäristötehokas käyttö perustuu siihen nimenomaan siihen hiilinieluun, että sitten niin kauan kuin se toimii nieluna ja se ei vapaudu hiilidioksidia siitä ilmastoon, niin kaikki on ok. Että jos se puu mennään polttaa jossain kohtaa sen rungon käytön jälkeen, niin sittenhän se tilanne vähän niin kuin nollautuu, se etu häviää siinä kohtaa, mikä ei taas harmailla materiaaleilla ei tapahdu semmoista. Tuo on vähän semmoinen hankala yhtälö, että hyvin sanoit senkin, että täytyisi enemmän kiinnittää huomioon siihen purettavaksi suunnitteluun ja myöskin purettavuuteen ja niiden uudelleen käyttöön, että tuntuu, että siinä on kyllä kova bisnesmahdollisuus jollakin, kuka sen asian niin kuin rakentaa oikein. Mutta taas se kustannuusmaailma siellä taustalla, että lähdet purkaa vanhaa ja tuot sen teille sinne uudelleen hioksuja ja jokihöyläyksiä ja pintakäsittelyyn, niin tulee hirveän kalliiksi. Puhumattakaan sitten seuraavaan kohteeseen siirrot ja muut, niin tuntuu niin kuin tosi haasteelliselta yhtälöltä. Kyllä. No, ehkä viimeisenä kyssärinä vielä kysyisin sulta tuolla, että laatu käsitteenä on inhottavan laaja, inhottava aihe, niin kuin se on niin monitahoinen seikka, mutta jos sitä yksinkertaistaa sillä, että jos pitäisi taas 2 tai 3 tärkeää asiaa sanoa, mistä sä itse tunnistat, että nyt on laadukas liimapuurunko, tai sitten kääntäen ajatellaan, että onpas tämä huonolaatuinen liimapuurunko, niin mihinkä seikkoihin sä voisit kiinnittää huomioon siinä kohtaa? No joo. Itse näkisin, että tuo niin kuin liimapuurungon laatu, niin tärkeimpiä ja isompia asioita siinä varmasti on niin kuin nämä suunnitteluratkaisut ja se detaljiikka, että ne on niin kuin mietittyjä ratkaisuja ja niin kuin pitkäaikaiskestäviä, purettavia ja niin edelleen. Ja toinen asia sitten voisin mainita, niin toki itse se tuotteen laatu, onko se niin kuin minkälaisesta puumateriaalista tehty, minkälainen liimaus siellä, näkyykö liimapurseita tai jotain, että se on niin kuin visuaalista toki myös se laatu sitten, että sillä erottuu varmasti sitten siellä puuilossa tai jos olisi jotain epämääräistä siinä sen suhteen puumateriaalin osalta. Ja sitten kolmas asia ehkä semmoinen, niin kuin, mikä ei välttämättä sitten niin kuin näy sille puuilo-asiakkaalle tai meille, kun me käydään jossain liimapuuhallissa, mutta niin kuin se kokonaisprosessihallinta tavallaan, että se suunnittelusta sinne toteutukseen asti niin on niin kuin hallinnassa se kokonaisprosessi siinä, että saadaan silloin niitä laadukkaita runkoja pystyyn ja niin edelleen, että se on niin kuin yksityiskohdat on mietitty ja tavallaan
kaikki logistiikka ja työmaatekniikasta lähtien ja myös sitten niin kuin tietenkin valmistus ja suunnittelu ja kaikki on niin kuin siinä mukana siinä prosessissa ja kohdallaan, niin siitä se kokonaisuus sitten muodostuu ja laadukas kokonaisuus. Joo, erinomainen kommentti. Sä oikeastaan hyppäsit varmaankin heti sinne niin kuin tiedon juuri lähteelle, että tuossa olisi helppo sanoa, että ne on no joo, siisti pinta, vähän halkeiluja tai oikeissa mitoissa, oikein paksuneen kuivissa olosuhteissa, mutta eihän ne mikään ei toteudu, ellei se koko niin kuin prosessi ole mietitty ja toteutettavissa siten, että ne kaikki osapuolet laadun hallinnan kannalta niin on sekä valvottua että myöskin toteutuu. Että näin se totta kai menee ja pitäisikin mennä. Tuohon ehkä halkeiluun liittyen, niin ehkä tällainen kansantajuisesti ja jopa Raksalan niin kuin ammattihenkilöidenkin tiimoilta aika usein törmää siihen, että ne ihmettelee sitä liimapuupalkin niin kuin sivupinnan halkeilua, niin mitä sä siitä lausuisit niin kuin huojentavana kommenttina niistä? No joo, että puuhan on puuta, kyllä se elää ja siihen tulee halkeamia, että ei ole kyllä niin kuin pääsääntöisesti, niin ei niitä kyllä usein tule vastaan, että niillä oikeasti, tai että ne olisi niin isoja vaikkapa ne halkeamat, että niillä olisi jotain niin kuin lujuuden kannalta merkitystä, että ne on enemmän visuaalista yleensä, että se missä kohtaa itse sitten huolestuisin, jos näkee jonkun halkeaman, niin jos se esimerkiksi kasvaa tosi nopeasti, sä näet, että tämä oli eilen metrin pituinen, että nyt tänään se on 2 tai 3 metriä pitkä. Ja toinen on sitten, mikä puussa hyvin paljastaa kyllä, jos siellä on niin kuin lujuuden tai kantavuuden kannalta haastetta, niin se alkaa pitää ääntä. Että tavallaan se alkaa ryttiiseen ja paukkuu ja niin edelleen. Ja se ikään kuin varoittelee sitten siitä, että nyt ei ole kaikki välttämättä ihan kunnossa, niin sen pystyy kyllä havainnoimaan sitten kyllä, että jos olisi syytä huoleen, mutta pääasiassa niin se puu on vaan puuta. Niillä ei ole käytännön merkitystä niillä sivupintojen halkeamilla, jos ne pysyy stabiileina ja ei ole mitään niin kuin silmin nähtävää isompaa taipumaa tai muuta sitten, mikä siihen yhdistettynä, että ne halkeilee ja taipuu koko ajan lisää. Niin. Mitenkäs sitten, jos lähdetään vaikka liimapuupalkkia pintakäsitteleen, jos teiltä asiakas pyytää, että tehdään tähän tämmöinen niin kuin peittävä valkoinen pintakäsittely, niin tai sitten jopa musta peittävä pintakäsittely, niin kuinka te kommentoitte asiakkaalle tähän niin halkeiluun liittyen, että no jotain visuaalisia seikkoja tai huomioita? On kyllä, että niin kuin musta väri esimerkiksi on kyllä sellainen, että jotkut asiakkaathan se haluaa ja kyllähän me se sitten maalataan, mutta siinä varsinkin se näkyy sitten, että se musta palkki, kun se on siellä jonkun aikaa ollut paikalla ja siihen tulee se halkeama, niin se halkeama näkyy sitten sieltä lattiatasosta katsottunakin aika helpolla, että se on näkyy ihan vaaleana viiruna siinä palkin kyljessä ja niistä sitten voi tulla myös, niin kuin, että tilaaja tai asiakas onkin ihan ihmeessä, että miten täällä on tämä halkeama, että tämähän näyttää ihan hirveältä, että kun tämä on musta palkki ja tuolta näkyy valkoista ja pyytää meitä sitten vesiväripensseleillä maalaamaan niitä halkeamia sieltä piiloon. Mutta se on semmoinen, mikä me tuodaan kyllä myyntitilanteessa, että jos se asiakas haluaa mustan, niin me kirjataan se kyllä, että sinne tulee halkeamia ja me ei niitä halkeamia olla tulossa maalaamaan sitten. Niin, aivan. Se on asiakkaan oma asia sitten niistä huolehtia, että ehkä just pyrkii välttämään sitä. Ja ehkä sitten toinen, mikä tulee jossain hankkeessa vastaan se, että kun jos on tämmöisiä oikein kuivia ja lämpimiä kattotiloja, niin mitä sä niistä tuumaat niin liimapuupalkkien käytön suhteen, että jos vaikka tietää, että on 50-60 astetta voi olla lämpöä kattotasossa ja asiakas pyytää sen liimapuupalkkia, niin kuinka sä sanot niin kuin nätisti asiakkaalle? Niin, että sanoisin jo, että ei välttämättä ole oikea paikka sitten laittaa liimapuuta ollenkaan, että jos jatkuvasti lämpötila on yli 50 tai 60, niin en suosittele, että sitä halkeilua rupeaa tulemaan sitten huomattavasti vielä enemmän. Että, Joo. Ei ole ehkä optimipaikka silloin tuommoitteille rakenteelle. Joo, Jukka, mä kysyn sinulta vielä
yhden kysymyksen. Tämä on ehkä pikkusen semmoinen herkkä kysymys ja ymmärrän ja tiedän kyllä, jos et halua siihen vastata, mutta kuulijoita on joskus vähän kiinnostaa tämä kustannusmaailma. Jos vaikka heittää jonkinnäköisen jollakin plus-miinus 10% luvulla, niin mikä on tuommoitteen liimapuurungon kuutiohinta? Mitä sanoisit? Uskallatko vastata? No sanotaan näin, että tarkkaahan mä en edes tiedä, ne varmasti kohteittain vaihtelee, mutta että tavallaan se hintapuolihan meillä on niin kuin myyjien vastuulla ja myyjät sen hinnoittelun tekee, että minäkin vaan lasken ja määritän dimensiot ja hinta muodostuu siitä sitten jollain kuutiohinnalla, mutta tosiaan se kuutiohintakin se on siinä mielessä niin kuin vaihteleva käsite, eli kun siihen vaikuttaa nyt sitten esimerkiksi ne teräsosat, että miten onko siellä niin kuin erikoisia ja paljon ja niin edelleen, minkälaisia detaliikkoja, käytetäänkö piilokiinnityksiä vaikka jossain ja niin edelleen, niin se rupeekin se kuutiohinta näyttämään aivan erilaiselta sitten ja miettii sitten ja ihmettelee asiakas vaikka, että miten tämä kuutiohinta on näin kova, mutta tavallaan, että kun se ei ole pelkkä se puu, vaan siinä on se kokonaisuus sitten mukana siinä rungon liimapuun kuutiohinnassa, että siinä on mukana se rahti ja suunnittelu ja ne yksityiskohdat ja kaikki mahdollinen. Tuotanto- ja pintakäsittelyt. Niin, nekin. Niilläkin on niin kuin ihan iso merkitys sitten just, että minkälaista pintakäsittelyä. Että meillähän on vakiona lakkaus, mutta jos asiakas haluaa jonkun kuultokäsittelyn tai jonkun erikoisemman muun käsittelyn, niin niillä rupeaa hintaa olemaan sitä ihan toisen näköisesti. Että se on yksi. Että tähän mä nyt sanoisin. Varmaan niin kuin vaihteluväli voisi vaikka olla niin kuin heittona, että 700 tonni. Ja se on, jotain siltä väliltä. Se on varsin hyvä vastaus varmasti ja kiitos, kun semmoisen tässä sanoit, että varmaan samaa suuruusluokkaa, ketkä pikkusen asiasta jotain ymmärtää, niin tietää, että siinä liikutaan. Varmaan hyvä, jos ollaan kustannuksista lisää tietää, niin ei muuta kuin talon.comin sivuille katsoa, mitä maksaa liimapuupalkki ja laskee siitä takaperin kuutiohinnan alvi 0, niin siitä saa vähän niin kuin pilkun kohdille ainakin. Joskus sen laskinkin, niin oli jotain 1,000–1,400 euron luokkaa oli kuutiohinta noilla varastopalkeilla, että se varmaan tuohon suurin piirtein osuu sitten. Kyllä. Hei, kiitos Jukka podcast-keskustelusta. Oli kiva jutella ja tuli tärkeitä pointteja nimenomaan sun näkökulmasta, mitä ei ole tullut ihan ajatelleeksikaan noin loppuun saakka. Että kiitoksia vaan ja kiitos myöskin kuulijoille. Haluatko Jukka vielä sanoa loppusanat? No ei oikeastaan mullakaan, että kiitos sulle tästä näin, että ihan mielenkiintoinen. Joo. Hyvä, kiitos Jukka, ei muuta kuin mukavaa kesän jatkoa. Moi moi. Moi.